Terve! Torstai-aamu. Hoho. Kello on 5. Pikkasen yli. Ei saanut taas nukuttua. Aivan siis kauheasti tullut lunta. Karseen määrä lunta. Ei se mitään. Tästä se alkaa sisällään uunit lämpimässä ja lapiohommat alkaa olla tehty lumitöissä. Ovevuustot ja muut. Ootellut nuo uunit ja raktori on lämpimässä. Tehdään nää lumityöt tästä ekana ja sit lähtee hammaslääkäriin. Ja romurallihan se pitäisi jatkuu tänne. Pelmies tullut tänne autolla ja peräkärillä. Ei tuu kärillä niinku sanoin siinä videolla. Peräkärillä. Ei sentään tuu peräkärillä tänne. Vaan autolla tullut ja peräkäri mukaan. Kyllä tätä on tätä tavaroita. Just ne pinnapiirittää saappaat. On täällä varmaan, tää on tuul työntänyt paikotellen 30 senttiä. Paikotellen 10-30 senttiä sillä välillä. Oh. Ei se auta, kun hetken päästä valametti on lämmennyt. Lähtee yrittämään käyntistä. Mahattoman kylmä on tää tuuli. Saisi kyllä tää tuuleminen loppu. Niin se näyttääkin, että se pitäisi tästä pikkuhiljaa laantua. Ja samalla pakkanen kiristi. Nyt on joku 11 taas näyttää. Siitä se lähtee. Ja siihen se päättyy. Siihen se päättyy. Melkein 2 tuntia myöhemmin. Huhhuh, mikä homma. Se on minä. Nyt on kaikki putsattu ja myös tuonne mehtäisen uraan. No vaitan tuota. Melkein 2 tuntia meni. Sitä on niin älyttömästi tässä pihatielle sitä, että saisi kyllä hittaasti ajaa ja kiehättää rinki. Nyt on kiire hammaslääkäri. Näin! Torstai-aamupäivä jatkuu. Hammaslääkärireissu heitetty. 4 reikää paikkas kerrallaan. Ahaa. Raukalla on vähän päässyt tuo hampaiden hoito retuun perälle, niin nyt laitetaan kaikki kuntoon. 4 reikää paikkas, kaikki on siinä samassa rivissä. Miettikö pomputtaa tää tie? Tää pomputtaa näin paljon. Niin rivissä on kaikki reijät siinä ihan yksillä puudutuspiikillä. Yhdellä puudutuspiikillä, vieläkin on ylähuulin puudutuksessa. Otin puudutuksen kuitenkin. Olisin voinut paikkaaksen ilmankin. No ei sinne enää hirveästi korjattavaa jääkään. Yhden kerran ehkä pitää käyttää korkeintaan 2. Ne on laitettu. Omat pihat linkosi siinä aamulla ennen hammaslääkäriä sen parisen tuntia melkein meni. Ja nyt lähden käymään sitten siellä vähän kauempana on palkkalla sinne. Ilma on mitä hienoin. Pakkasta on. Aatomittari näytti 13. Tuli hammaslääkäristä. Sitten siellä eilen kysyi, onko se eilen vai mikä päivä. Rehellistä mielipidettä, että mitkä
ketjut laittais takapotkuraktoriin, eli takavetoraktoriin. Kevyet ketjut niin kuin tässä, tai sitten tavalliset piikkiketjut. Ihan ehdottomasti on sitä mieltä, että piikkiketjut. Kyllä nämä on niin onnettomat nämä kevyet ketjut, vaikka lumeessa yleensäkin, jos ei se... Sillä on oikeastaan paljon mitään merkaa. Tälleen tiellähän tällä on hyvä ajaa. Että jos niin tieajova on ja sivutieajova ja tämmöstä. Mie en tiedä miten paljon nää nyt asfaltilla sitten kestää nää kevyet ketjut. Nää on nyt monta talvea ollut. 4 vai miten monta? 4 vai peräti 5 talvea kun nää ketjut on tässä ollut. 4 vissiin. No jo. Kuitenkin niin, että täällä nyt ei hirveesti oo asfaltilla ajeltu tässä nyt tätä. En nyt mitään kilometrimääriä osaa sanoa, mutta vielä on kestänyt toistaiseksi, ettei oo tarvinnut yhtään kertaa liitellä uudestaan. Tässähän tää on ihan valtavan hyvä ajia tässä tiellä. Ja kyllä jos lumeessa tarvii, niin ihan piikkiketjut. Takapotku muutenkin, niin tarvitsisi mahdollisimman hyvät ketjut. Ei tästä nyt mennä. Tää ei ku kotimatkalle. Tie on puhas ja piha on puhas. Siitä hävisi armuuraatakkasaa. Täällä on vielä paljon semmoista, mitkä odottaa noutajaa tai mitkä säästetään. Mutta hirveästi täältä on tavaraa lähtenyt. Ja varsinkin tuo yläkerran vintti, niin se on... Siellä on säästettävää vielä. Vanhaa tavaraa ne pyssyy täällä. Siihen jää yksinäinen. Voi siihen voi käydä tarhaa istumaan. Ja... Ottaa vaikka iltapäivän kahvit sinne. Joo, emme kerennyt paljon kuvaa. On vauhti niin kova. Pelmies oli tänäänkin apuun. Pelmien työstä on tehty. Iso apu on ollut hänestäkin. Päästään saatu rannaa pois. Varastosta. Rupee melkoisen täynnä olemaan. Traktorin kärri. On mukava purkkoomassa. Vähän siivoiltu. Valametillä on tänään. Hyvää päivä. Toimi, ei ole mitään ongelmaa. Siitä hävisi ramut. Olis tää kyllä mahdottomasti sitä lunta viime yönä tuli. Tai eilen ja viime yönä. Joo. Täällä ei olekaan enää. Tuossa on. Neutraalihalko ja apupöytä, se säästetään. Muutama tuoli. Ja velmies teki hurjan työn tänään tässä, kun se siivustaa tämän puolen kokonaan täältä. Nämä loput kaikki tavarat. Säästettävää. Säästettävää. Ja samoin täällä. Kaikki rytökasat on siivottu pois. Rytökasat siivottu pois. Ja sitten tuoltahan sitä tuli ihan hirveen määrä tuolta navetan vintistä sitä roinaa. Se on roinapaikka. Se on varsinainen roinavarasto ollut vuosikymmenen. Sen jälkeen kun lehmät lähti, alkoi se 9.20. Ei
ja navetan vinttiin, jos joskus tarvii. Mm. Täälläkin alkaa olla kaikki loput meneekin. Nää on vielä ratkaisematta säilytetäänkö näitä hanoja huijaisia ikkunoita. Täältä se on ihan hirveen määrä. Tuolla on naapurin tavaroita vielä ja tuolla on enon tavaroita. On sitä vielä. Jotta nimittäin tuo tuhti alkaa olla. Tuhti alkaa olla sen verran täynnä. Tää erää on käsitelty. Seuraava erää odotellessa. Ai. Tuntuu, että on jotain tullut tehty. Huomenna se tuntuu. Täällä tänä aamuna, kun eilen rymyttiin. Voi hyvänen aika. On nyt tässä on jäätävä sänky. Siellä on pikkaisen tavara. Joo, peruutin tähän ihan etuossaan tän. Piti täällä ulkona tuulipöllöttää ruvennut siitä. Täällä on tosi ressu varmaan. Ollaan me oltu ahkeria tällä viikolla. Miten minusta nyt alkaa tuntua siltä, että tämän päivän videolla oli vielä vähän linkousta. Tää ruveta minusta tuntuu linkousvideot. Alkaiskohan ne olla kohtapuolin tämän talven osalta. Kiintiö tänne. Vai mitä mieltä ootte? Vieläkö katsojat vaativat linkousvideot? On niitä kyllä täällä ja talvena tullut laitettua niin paljon, että oikein ihtiäänkin hirvittää. Huhhuh. Kello tullaan. 1:30 vasta. Aurinko paistaa niin nätisti, mutta on ihan saakelin kylmä tuuli. 10 astetta, kun täällä on pakkasta. Onneksi ei tuule enää niin kovasti kuin aamulla, mutta viima on kylmää. Eiköhän tää päivä ollut tässä. Hankala. Mutta ei mitään. Kiitoksia kun olitte taas.